Hey, Hassan. I'm making a research club about Finnish animators. Would you like to answer a few questions? Yeah, sure. Excellent. First one. Have you ever made Finnish animations or are you only making English ones like many others? Yeah. Actually, my first animations were Finnish. But then no one watched them because they didn't understand them. So I changed them to English. Oh, by the way, why are we speaking English? I mean, we're in Finland. Niin muuten. Oot oikeesti. Onko siihen sit joku syy? No, en mä nyt tiiä. Pääsy on varmaan se, että noi kaikki on niin tyhmiä, että ne vaan ymmärrä suomea. No niin justiinsa. Siis kaikkien pitäis puhua suomea, kun Suomi jyrää! Niinpä. Varsinkin noin amerikkalaiset on siis aivan totaalisen idiootteja. No ne on niitä läskiä. Näin ne muuta tee, kun kattoo telkkaria. Näköjään osaa myös käy koneella. Katos, kun niillä on läppärit sohvalla, niin ne voi olla siinä koneella samalla, kun ne kattoo telkkaria. Totta. Terve, mitä te teette? Haukutti amerikkalaisia. Ne on tyhmi, eikä sustakin. No joo, vie meidän kaikki katsojat ja se on kyllä aika törkeä. Niinpä, mä tunnen monet, jotka vaihtan YouTubessa maansa amerikaksi tai englanniksi ja sit alkan saa kunnolla katsojia tilaajia. Niinhän se on, YouTube syrjii pienistä maista tulevia ja Suomi on esim. Semmonen. Ootaisit ajatellut vaihtaa sen maan joksikoks USAks tai sellaiseksi isoksi maaksi niinku, et saisit katsojia? No tuskin, Suomi vaan on paras. No mä en ainakaan ikinä vaihtais maata mikä amerikaksi hyi olkoon. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Mut hei, toi kuvaaja on kuvannu meitä ihan koko ajan tossa. Ihan sama, en oo sit kukaan kuitenkaan ymmärrä mitään. Tyhmiä kun on. Niinpä. Mut hei, lähetäks kaljalle? Kysytkin. No jos sä tarjoot. No okei, tän kerran. No moikka sinne. Bye.